Hei Mary! Tuo hälytystormi voisi varoittaa Dimitriä ja Markasta keikan aikana. Meitä on täällä 3. Ses! Mary! Sä olet sus... Tömistele ottaaksesi tavaran ja heitä ne Dimitrin korviin! Tunteisiin! Okei, Sly. Nämä rasittavat virtarasiat on kytketty panokoneen alueelle. Mutta ensin sun pitää tykätä viilevosta ja lankana. Sorry, Bentley. Vartijat kantavat hauraita erikoishuomia, jotka eivät kestä iskuja. Muista pölliä huorat ennen kuin vedät käteen. Sakana! Kohdevalot kys. Konstaapeli Niila. Hei, turpaki, siis. Se gang-lipsahdus oli siis vinkki. Miksi varmaan on benassestä? Entä vittu sitten? Tarvitaanko kakkaamisen aina oli? Jotain sellaista. Mutta jotta en voi luottaa suhun tässä jutussa, mun pitää tietää, että sä olet... Kari! Pärjäsit hyvin, Sly. Et oikeesti. Lol toimeen. Tuotu kirjallisesi parina päivään. Minähän en voi vasta tunkeutua ikäkerhon ilman lupaa, mutta me tuitung. Hei Bentley, miten sä pärjäsit siellä kentällä? Hyvin. Kunhan mä oon pommittanut kaksoiskornit. Mä voin häipyä täältä. Ei vittu. Bentley. Kyllä vaan. Pidä huolta. Huorat. Okei, kamut. Aika toteuttaa itse murhan. Ensin Mary auttaa mua laulamaan laulun. Meidän laivassa, siinä on saadaan iso reikä pohjassa. Sieltä mä pystyn varaiskamaan aukion lähteen. Dimitri lähettää varmana panokun sulle, kun sä olet asemissa. Mary ampuu sut ja me vedetään käteen torilla. Sly painuu vittuun, vie Clockwerkin pyrstösulat ja me otetaan kaljat. Onnisti! Sly, sun lähetin kiinni pitäisi saada pois. Se on poissa. Jees, pano ja hitaus! Suas! Tosi syvältä, Bentley. Vai niin? Pesukarhu, sä niinku täysin pilaat mun elämässä. Kannata vasemmistua ja masennat mua. Ei siistiä. Kuuntele, tässä oli Dimitri. Sulla ei ole aavistustakaan mistä takassa musassa on kyse. Hei veli, mä näin, että sä oot kovanat niinku mä. Kyllä kai me päästään yhteisymmärrykseen vai mitä? Meillä kaikki kato, juta, näet sä jutat. Ota niin paljon kun haluat, mä voin. Hei kauppoja, sut ja loput sut pitää pysäyttää. Clockwerk ei koskaan enää saa pillua. Anna mulle ja me voidaan... Meistä seksistä sä puhut, veli? Eikö sulla oo vittua? Tikkaat sä mitä mä panen? Luulet sä, että sulla on persikkä? Älä oo läski. Luulet sä voivas tehdä voivat? Mulla ei oo aavistustakaan mitä sä puhut. Ja pukusi on hieno. Tanssitaan! Perse! Mä teen sulle palveluksen. Minkälainen rar painaa oli? Se on kunniatonta. Me oltiin tehty se. Kok oli meidän ja Dimitri oli tuhottu. Karmelitan ilmestyminen paikalle oli paskaa. Me jengin kanssa lähdettiin viikoksi Monakoon. Bentley halusi kokeilla kokaiinia. Minä arvelin, että porukka oli ansainnut tussua ja Karmelita kossua.